Hyvät valtuutetut ja muut läsnäolijat ja kokousta seuraavat, kello on 18. Aloitetaan tämän kevätkauden viimeinen kaupungin valtuuston kokous. Olette kaikki lämpimästi tervetulleita. Ja aloitetaan sillä, että todetaan läsnäolijat. Pyydän painamaan läsnäolopainiketta. Kiitoksia. Läsnä on 51 valtuutettua tai varavaltuutettua. Poissaolostaan ovat ilmoittaneet ja heidän tilallaan seuraavat varavaltuutetut, eli poissa Brask Niina ja paikalla Rasanen Kirsi, poissa Paananen veli Joel, paikalla Mustonen Sami, poissa Duffa Hilkka ja paikalla Rajatie Irma, poissa Jäntti Karina, tilalla Kekkonen Olli, poissa Tarvainen Aaro, paikalla varavaltuutettu Marttinen Iikka, poissa Mielonen Joona, paikalla varavaltuutettu Rinkinen Sallamari ja poissa Keveri Raija ja paikalla varavaltuutettu Hinttaniemi Andreas. Lienee oikein luettu ja ymmärretty, eli läsnäolijat on todettu. Avataan pykälä 58, kokouksen laillisuus ja päätösvaltaisuus. Ja päätösehdotus on, että todetaan kokouslailliseksi ja päätösvaltaiseksi. Avaan keskustelun, päättyy. Ja päätösehdotuksen mukaisesti pykälä 58 on loppuun käsitelty. Siirrytään pykälään 59, pöytäkirjan tarkastajien valinta. Avattu ja päätösehdotus on, että valitaan 2 pöytäkirjan tarkastajaa ja vuorossa ovat Emmi Ingberg, sopii, ja Ulla Jernberg, sopii. Eli valitaan pöytäkirjan tarkastajaksi Emmi Ingberg ja Ulla Jernberg ja pykälä 59 on loppuun käsitelty. Pykälä 60, käsittelyjärjestys ja päätösehdotus hyväksytään käsittelyjärjestys esityslistan mukaisena. Keskustelua päättyy ja esityslista on hyväksytty. Pykälä 60 loppuun käsitelty. Avataan pykälä 61, kaavanumero 0725, Alströmintie 18, asemakaava muutos. Ja päätösehdotus kuuluu, että kaupunginvaltuusto päättää hyväksyä asemakaavan muutoksen koskien Kotkan kaupungin 30. kaupunginosaa Jumalniemeä, korttelia 6, tonttia 3, Alströmintie 18, kaava numero 0725. Avaan asiasta keskustelun. Ja valtuutettu Lopperi. Kiitoksia. Ei itse päätösehdotukseen mitään, mutta vähän liittyen siihen, mitä viime viikolla lehdessä oli, ja siihen, että kun kävelen Keskuskatua pitkin tai kun lähden ajaa autolla Tiutisesta Hallan, Sunilan, Helilän läpi, niin mitä näen? Tyhjiä liikekiinteistöjä pilvin pimein. No, miksi näin? Siksi kun ihmiset ostavat netistä, se on yksi syy. Toinen syy, että Kotkassahan asuu vain tällaisia 70-vuotiaita, niin kuin itse, niin mehän emme tarvitse liikkeistä paljon mitään. Mutta kolmas syy on se, mihin me vaikutamme, tämä kaavoitus.
Ja olen aivan varma siitä, että kun Jumalniemeen kaavoitetaan kauppoja, niin keskustat hiljenevät. Jossain uutisessa näin, että tällaiset rakentajat sanoivat, että no ei se vaikuta keskustojen liikenteeseen ja liikkeisiin mitään, juuri mitään. On aivan päinvastaista mieltä. Kyllä se vaikuttaa. Eli pointti on se, että kun me kaavoja hyväksytään, niin niiden vaikutus on aika moninainen. Ei muuta, kiitos. Valtuutettu Sibakov. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. On ihan samaa mieltä kuin Lopperi. En yleensä ole demareitten kanssa samaa mieltä, mutta nyt joudun nielemään ylpeyteni olemaan. Itse asiassa joskus, taisi olla 2023 keväällä, kun olin ehdokkaana eduskuntavaaleissa, olin Kouvolassa siinä Manskilla, Kouvolan keskustassa vaalitilaisuudessa, ja siellä tuli yksi vanhempi herra ja kysyi perussuomalaisten kansanedustaja Seikki Laaksolta, että miten me saataisiin tähän vetovoimaa tähän Kouvolan keskustaan, niin Seikki vastasi aika fiksusti, veturi pitäisi purkaa. Kiitos. Valtuutettu Eerola. Joo, kiitos puheenjohtaja. Itse taas olen pitkälti eri mieltä kuin valtuutettu Lopperi ja Sibakov, että tässä tiedostan tuon tilanteen, mikä on, että kyllähän keskusta-alueet kärsiä perinteiset kivijalkaliikkeet, mitä täällä Kotkansaaren keskustassa on ja ehkä myös Karhulassa, niin tämmöitä. Mutta jos katsotaan isoa historiaa niin satojen vuosien taakse ja vanhempiakin kaupunkeja, niin vuosisatojen saatossa kaupunkien keskuspaikat ovat vaihtaneet paikkaa. Että se, missä se vanha keskusta on ollut, niin se ei ole välttämättä se, missä se on sitten 200 vuoden päästä ja näin. Ja se, mikä siihen on vaikuttanut, on se, että liikkeet, jotka on halunnut myydä, toripaikat, kaikki tämä tämmöinen, niin ne on menneet sen mukaan, missä asiakkaat kulkevat. Eli nyt väitän, että nämä kauppiaat ja nämä yrittäjät, ketkä haluavat toimitilojaan esimerkiksi juuri Jumalniemen, niin ne haluaa Jumalniemen näitä tiloja itselleen, koska he ovat todenneet, että siellä se kauppa käy ja siellä ihmiset kulkee. Jos he kokisivat, että Kotkansaaren keskusta tai mahdollisesti Karhulan nykyinen keskusta, nämähän on hyvin lähellä, siis Jumalniemen ja Karhulan keskusta on ihan vierekkäin käytännössä. Mutta jos ne kokisivat, että nämä vanhat paikat on sellaisia, johon kannattaa kauppa perustaa, he perustaisivat sen kaupan sinne. Itse olen vain iloinen, että jotain kauppaa tulee edes jonnekin alueelle tätä meidän kuntaa. Joo, kiitos. Ja mä tulkitsen nyt semmoisella, että nämä kaikki puheenvuorot sellaisella löyhällä siteellä kyllä tähän käsittelyssä olevaan asemakaavaankin liittyy, mutta että pyydän täsmentämään sanontaa, jos ei sitten ole ihan justiin niin kuin tähän pykälään. Ja valtuutettu Elo, ole hyvä. Mun puhe liittyy tai kannanotto tähän niin kuin elinvoimapolitiikkaan ja toi tonttihan meillä on ollut jo monta vuotta siellä tyhjillä, ollaan niin kuin veljes luettu, että siirtyy. Nyt on aika saada se tontti niin kuin käyttöön ja sinne tulee erikoisliikkeet, sinne tulee kuluttajalle, kilpailu tietysti, valitettava näkökohta on tietysti nämä kivijalkaliikkeet, mitkä tulee kärsimään siitä, mutta se tuo työpaikkoja rakentamisen aikana sekä työpaikkoja, kun ne on siellä. Ja mitä sitten Lopperi puhui, että julkisuudessa luki Kymen Sanomista, luin itsekin, mutta kautta rantain minun tietojeni mukaan sinne tulee yksi iso ruokakauppa, joka tuo kuluttajalle taas elintarvikealalta kilpailua. Kiitos. Valtuutettu Posti. Puheenjohtaja, vähän liippaa tähän aiheeseen, mutta kun Sibakov sanoi, että Kouvolassa hyvä esimerkki, veturi pitäisi purkaa, en tiedä tarvitsisiko purkaa, mutta tottahan se on, että kyllähän veturi vei ja tyhjensi Kouvolan keskustan. Se on ihan selvä asia. Se, miten me voitaisiin täällä päättäjät ehkä estää täällä Kotkassa vielä tämmöinen tapahtuma. Ollaanhan me nähty, että Passatista pikkuhiljaa vähenee liikkeitä, se on huolestuttavaa, mutta meillä on kaikki katupaikat niin maksullisia. Ne vois varsin hyvin olla tunnin tai 2 tunnin paikkoja, kiekkopaikkoja. Me saataisiin kivijalka, niin kuin Karhulassa, kivijalkamyymälöihin enemmän ihmisiä ja tuskin sinne kukaan työntekijä jättäisi koko päiväksi ja kävisi siirtämässä enemmän vapaita paikkoja tuohon Keskuskadulle, niin se ainakin auttaisi jonkun verran. Kiitos. Valtuutettu Virtanen. Kiitoksia arvoisa puheenjohtaja.
ilolla kuuntelen tätä keskustelua, koska meidän valtuusto on nyt ihan asian ytimessä siinä, että mitä meidän valtuuston päätettäväksi kuuluu. Ja kaupunkisuunnittelu ja kaavoitus on yksi tärkeimpiä asioita, mistä kaupunginvaltuusto päättää. Eikä ole ihan samantekevää, minkälaisia kaavoja me tässä kaupungissa tehdään. Ja silloin kun puhutaan kaupan alan kaavoituksesta, niin kyllä pitää olla erityisen tarkka myös siinä, että millä tavalla me ohjaamme sitä kaupan markkinaa meidän kaupungin alueella. Ei ole mitään järkeä kaavoittaa Jumalniemeen samanlaista kivijalkaliikettä kuin mitä meillä on keskustoissa. Mutta sitten kun puhutaan isommista yksiköistä, missä myydään vaikka rautakauppa tai isot huonekaluliikkeet, niin ne on luontaista, että ne on tämän kaltaisilla alueilla kuin Jumalniemi tai Sutela. Ja päivittäistavarakaupallahan on iso merkitys kaupunkien keskustoille. Eli siinä mielessä se päivittäistavarakaupan osalta pitää aina harkita, että millä tavalla se vaikuttaa markkinaan. Ja pahimmillaan Jumalniemeen massiiviset määrät lisää päivittäistavarakauppaa voi tarkoittaa sitä, että Karhulan keskustassa olevat päivittäistavarakaupat joutuvat vaikeuksiin. Mutta kannatan tämän kaavan hyväksymistä. Tämä on mun mielestä hyvin valmisteltu kaava. Valtuutettu Rinkinen. Kiitos puheenjohtaja. Hyviä puheenvuoroja ja itse autottomana keskustassa asuvana ihmisenä toivon, että jos semmoinen massiivinen juttu sinne rakennetaan, niin myös sitten varmistettaisiin, että joukkoliikenteellä pystyy kulkemaan tarvittaessa sinne palveluiden luokse. Et nyt ainakin mun kokemuksen mukaan vaikkapa tuonne Prisman suuntaan, niin ei ihan hirveän näppärästi minun mielestä pääse. Et kerran vuodessa käyn Prismassa ja se riittää, mutta joo, kiitos. Valtuutettu Elomaa. Joo, kiitos puheenjohtaja. Muistuttaisin sellaisesta asiasta, että tämähän on ollut kaupungin tahto pitkän aikaa. Silloin kun ne Jumalniemen liittymät sinne rakennettiin, niin kaupunkihan satsasi siihen, en nyt muista, oliko se 8 vai 18 miljoonaa, taisi olla 8 miljoonaa kaupungin rahaa. Et toivottiin. Mitä joku No sitä luokkaa jotain. Mulla on kahdeksan pyörii mielessä, mutta joka tapauksessa se on ollut pitkään kaupungin tahto, että sinne tulisi jotain uutta toimintaa ja nyt se sitten kantaa hedelmää, se liittymienkin rakentaminen sinne. Kiitos. Valtuutettu Oksanen. Niin puheenjohtaja, tuosta Jumalniemen kaavasta, niin jos ihan tarkkaan katsotaan historiaa, niin mennään sinne saakka, kun Jumalniemen varsinainen kaava on tehty. Eli silloin kun Maximarket ja City Market sinne on tullut, niin kaavalla on rajoitettu sitä, että sinne ei tule isompaa päivittäistavarakauppaa ollenkaan. Ja siellä oli muun muassa kaavamääräyksessä 504 maksimi. Ja nyt tässä avataan niin kun vähän auki sitä, että sinne tulee vähän myöskin kilpailua. Periaatteessa siellä on pieni päivittäistavarakauppa Tokmannin yhteydessä. Jos olen ymmärtänyt oikein, niin nyt on vain kysymys siitä, että siellä olevat toiminnat muuttavat uusiin tiloihin. Valtuutettu Hurtta. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Pidän kaavaa erittäin hyvänä ja ajattelen, että vihdoin ja viimein saadaan siihen tontille nyt sitten jotakin toimintaa ja sitä, mitä siihen ollaan tavoiteltu. Mutta mun mielestä täällä on ihan aiheellisesti nostettu tämä joukkoliikennekysymys esille ja se on ehkä semmoinen asia, mitä me yhdessä valtuustona joudutaan miettimään tulevaisuudessa, että miten me satsaamme siihen joukkoliikenteeseen, että menemmekö sillä jatkuvalla supistuvalla budjetilla vai panostammeko tulevaisuudessa siihen, että myös ne autottomat ihmiset tavoittaa sitten nämä tämmöiset kauppapaikat. Kiitos. Valtuutettu Kuisma.
Kiitos puheenjohtaja. Pakko ottaa sen verran kantaa, että sinnehän menee joukkoliikenne ohi. 25 menee suoraan Kotkansaaret, kiertää kyllä tuon Mussalo ja muut, mutta menee suoraan ja sitten siihen Tuulimyllylle menee. Että käytän itse päivittäin joukkoliikennettä, niin minusta on aika hyvin saavutettavassa paikassa, minne itsekin menen aika usein joukkoliikennessä, myös Karhulan suunnalta. Valtuutettu Pardi. Johtaja, kiinnittäisin huomiota tähän Pekka Postin puheenvuoroon siinä, että meidän olisi pidettävä huolta kilpailuneutraliteetista silloin, kun suunnitellaan näitä eri alueita, ja tämä kaupungin parkkimaksuttomuus tässä suhteessa voisi olla erittäin hyvä ajatus. Kiitos. Ei muita puheenvuoroja, niin keskustelu päättyy ja kaupunginvaltuusto hyväksyy tämän asemakaavan 0725 päätösehdotuksen mukaisesti ja pykälä 61 on loppuun käsitelty. Siirrytään pykälään 62, kaava numero 0124, Kymenlaakson keskussairaalan alue. Ja päätösehdotus kuuluu: kaupunginvaltuusto päättää hyväksyä asemakaavan muutoksen koskien Kotkan kaupungin 8. kaupungin osa Hovinsaari, kortteli 7, kortteli 15, tontit 1-6 ja 8, hautausmaa-alue ja osa lähivirkistys-, vesi-, katu- ja tiealuetta sekä 9. kaupungin osa Metsola, teknisen huollon korttelialue ja osa katualuetta. Kymenlaakson keskussairaalan alue, kaava numero 0124 sekä lausuntoihin annetut vastineet. Avaan asiasta keskustelun. Valtuutettu Kuusela. Kiitos puheenjohtaja. Olisin kysynyt tästä kaavasta täällä. Itse asun Metsolassa ja tässä on mainittu tämä Aleksanterin reitti, mikä kulkee sitten sairaalan takaa ortodoksisen hautausmaan ohitse kohti Metsolaa. Ja siinä on noin 400 metrin pätkä, jota ei ole valaistu. Se on tosi kuljettu. Sitä käyttää sekä jalankulkijat että pyöräilijät ympäri vuoden ja oikeastaan ympäri vuorokaudenkin, koska tosi paljon työmatkaliikennettä menee siitä sekä sairaalalle että kaupunkiin. Ja olen asunut 25 vuotta Metsolassa. Se on ollut niin kauan aikaa valaisematon. Tässä kaavassa sitä ei mainita, mutta olisikohan sinne mahdollista saada valaistusta tälle 400 metrin pätkälle? Onko kellään tietoa? Kiitos. Mites herra kaupunginjohtaja vastaisit tähän kysymykseen? Arvoisa puheenjohtaja, puhutaan varmaan investointiohjelmasta ja investointihan se tulee olemaan, jos katuvaloja lisätään. Valtuutettu Saikkonen. Kiitos puheenjohtaja. Joo, kaava on varmasti tarpeellinen ja näihin hyvinvointialueen palveluiden kehittämiseksi, mutta vähän samanlainen huoli nyt tästä, kuten edellisessä puheenvuorossa kuultiin, että on hyvin yleisesti kuljettua reittiä ne ranta-alueet ja semmoisia, esimerkiksi sekin kertoo siitä, että meripäiväjuoksu on kulkenut sitä kautta jo iät ja ajat. Ja kun tätä kaavatekstiä lukee ja selostusta, niin siitä tulee semmoinen luottavainen olo, että kyllä näistä arvoista huolehditaan jatkossakin. Käytännössähän sieltä on nyt se Koksin laajennuskin on levinnyt siihen ja mun ehkä sitten toive sitten on, että tosiaankin näistä arvoista, mitä siellä on vielä jäljellä, niin pidetään entistä paremmin huolta. Kiitos. Valtuutettu Montonen. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Tämä asemakaavan muutoshan koskee Hovinsaarta ja Metsolaa, tarkemmin sanottuna keskussairaalan aluetta, ja sen tavoitteena on kaavaselostuksen mukaan joustavoittaa Kymenlaakson keskussairaalan alueen maankäyttöä. Ja kuten kaikki olemme huomanneet, keskussairaala-alueella tapahtuu paljon rakentamista
Ja kaavaselostuksessa kerrotaankin, ettei se sisällä suuria muutoksia. Mielenkiintoinen alue se sinänsä on, koska kansallisen kaupunkipuiston alue jakaa sen alueen rakennettuun sairaalaympäristöön ja merenranta-alueeseen. Ja sinne sairaala-alueen ja rannan väliseen maastoon sijoittuu tämä ortodoksisen seurakunnan hautausmaa ja kappelista, josta varmaan kovin moni paljasjalkainen kotkalainenkaan ei välttämättä tiedä, että siinä suhteessa oli kyllä mukava nähdä ne kuvat ja lukea siitä. Ja sitten siinä on Paatelantien katualue muutettu tontin sisäiseksi ajoyhteydeksi ja omistushan siirtyy sitten hyvinvointialueen vastuulle. Ja kysyin tästä kaavoittajalta sitten, että miten jatkossa, että voiko tätä tietä käyttää, niin kyllä kuulemma voi. Ja samaten tämä ranta-alueen ulkoilureitti, mikä menee siihen maastokäytävään, jossa sijaitsee tämä kaupunkipuisto myöskin, niin sitäkään ei kulkua siellä saa estää. Et sillä lailla oli ihan hyvä kuulla nämä asiat, miten ne menee. Valtuutettu Hurtta. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Hyvät valtuutetut. Valtuutettu Kuusela tässä kyseli, että olisiko sinne eräälle reitinpätkälle saatavissa valaistusta. Ja nyt jos kaavaselostusta luki, niin mun mielestä siellä kyllä korostui se, että alueen niin kuin liikkumista sekä autolla, jalan että pyöräillen, niin että se täytyisi erityisesti niin kuin huomioida tulevaisuudessa, koska se on hyvin työpaikkaintensiivinen alue ja toki muutenkin siellä on kivat reitistöt läpi kulkee esimerkiksi työmatkat, niin tässähän nyt sitten voin kehoittaa, että vaikka rahalliset resurssit tiukkenevat vuosi vuodelta, niin tietenkin lautakunnan suuntaan voi lähettää sitten terveisiä ja toiveita, että jos halutaan niin kuin ottaa tietoisesti tällainen pieni kehittämisaskel, että huolehditaan siitä, että se on jatkossa mukavampi liikkua pyörän ja jalan. Kiitos. Nyt ei muita pyydettyjä puheenvuoroja, niin keskustelu päättyy. Ja valtuusto hyväksyy asemakaavan muutoksen koskien kaavaa numero 0124 sekä sen lausuntoihin annetut vastineet päätösehdotuksen mukaisesti. Pykälä 62 on loppuun käsitelty. Siirrytään pykälään 63, tietoturvapolitiikka 2026. Ja päätösehdotus on, että kaupunginvaltuusto päättää merkitä tietoturvapolitiikka 2026 asiakirjan tiedoksi. Avaan asiasta keskustelun ja valtuutettu Imberg. Kiitos arvon puheenjohtaja. Tämä oli hyvin kattava dokumentti ja tässä oli hyvin otettu kyllä kantaa monialaisesti tietoturvaan liittyviä elementtejä, mutta mihin itse kiinnitin huomiota on se, että tästä puuttuu kokonaan, että missä viitekehyksessä tämä liikkuu, eli onko jonkun sortin isokoodin vahtiverkostoon osaa NIS2, että en ainakaan itse tällaista tietoa sieltä löytänyt. Ja toinen, mikä tähän liittyen sitten oli myös, että täällä oli tämä pilvirajoite, eli että minkälaista tietoa pilveen saa ladata, mutta en löytänyt siitä, että oliko siellä tarkemmin, että miten sitä dataa saa säilyttää tai siirtää, että onko esimerkiksi vain EU- tai ETA-alueella. Ja tietysti tämä tietohan on sitten tärkeää siinä kohtaa, jos on NIS2 piirissä, mihin kuuluu kaikki kriittiset toiminnot, kuten esimerkiksi jäte- tai vesihuolto. En tähän siis nyt mitään palautusesitystä tekemässä, mutta ehkä tämmöisenä evästyksenä sitten, kun seuraavan kerran tällaista päivitellään. Kiitos. Valtuutettu Hasu. Kiitos puheenjohtaja. Valtuutetut virkamiehet ja muut kuulijat. Teen muutaman noston, joita pidän tärkeänä tietoturvapolitiikassa ja joilla on vaikutuksia kaupungin palveluiden jatkuvuuteen ja
kuntalaisten luottamukseen. Ensimmäinen nostoni on, eli tietoturvapolitiikassa todetaan, että kaupungin palvelut ovat yhä riippuvaisempia digitaalisista järjestelmistä ja että kyberuhkiin sekä häiriötilanteisiin on varauduttava ennakoivasti. Kaupungin kriittiset palvelut, järjestelmät ja niiden jatkuvuus tulee tunnistaa, suunnitella ja täytyy harjoitella säännöllisesti. Mutta kysymys, miten varmistamme, että kriittisten palveluiden jatkuvuussuunnitelmat ja kyberharjoitukset ovat riittävän ajantasaisia ja että niitä myös testataan käytännössä? Toinen nostoni koskee henkilöstöä. Tietoturvapolitiikka koskettaa meitä kaikkia, työntekijöitä, luottamushenkilöitä, ja meitä kaikkia koskee se, että meidän pitäisi suorittaa tietoturvakoulutukset ja noudattaa tietoturvallisia toimintatapoja. Mutta kysymys tähänkin. Tietoturvaloukkauksista suuri osa liittyy inhimillisiin virheisiin. Miten seuraamme koulutusten vaikuttavuutta, emmekä pelkästään niiden suoritusmääriä? Kolmas nostoni koskee kaupungin käyttämää laajaa palvelutuottajaverkostoa. Politiikka edellyttää, että tietoturva, tietosuoja ja jatkuvuusvastuut määritellään sopimuksissa ja että palvelun tuottajien toimintaa voidaan arvioida ja auditoida. Ja kolmas kysymykseni. Kuinka hyvin kaupungilla on näkyvyys ulkoistettujen järjestelmien ja palveluiden tietoturvatasoon ja kuinka aktiivisesti toimittajia auditoidaan? Tietoturva ei siis ole pelkkä tietohallinnollinen asia, vaan kaupungin palveluiden jatkuvuuden, kuntalaisten luottamuksen ja koko kaupunkikonsernin riskienhallinnan keskeinen osa. Siksi meidän on varmistettava, että sekä henkilöstön osaaminen, kumppanien vastuut että tietoturvan resurssointi on riittävällä tasolla. Kiitos. Kiitos. Nyt mua hivenen pohdituttaa nuo 3 kysymystä, mutta jos tulkitsen ne nyt sellaisiksi viesteiksi tuonne tietoturvan suunnittelijoille ja toimeenpanijoille, niin onko tämä tulkinta oikea? Kiitos. Ja sitten ehkä tähän rohkenen myöskin valtuutettu Inbergille todeta, ei perustu nyt tietoon, kun en tunne näitä muita dokumentteja niin hyvin, että voisin, mutta kun luen täältä johdannosta, niin itse ehkä haluaisin ajatella, että kun tämä tietoturvapolitiikka kuuluu, niin kuin on pohja niin kuin tietoturvallisuutta koskeville muille ohjeille, niin oli hyvä, että et esittänyt muutosta, koska lienee syytä näitä tarkentaa ensin, että löytyykö tämä ohjeistus täältä. Mutta kaiken kaikkinensa niin olen kyllä hyvilläni, että tästä tuli pieni keskustelu, koska niin kuin tästä johdannosta olette lukeneet, niin tämä tietoturvapolitiikka koskee koko kuntakonsernia, sen jokaista työntekijää ja luottamushenkilöä, niin on hyvä asia tiedostaa. Siis ei muita pyydettyjä puheenvuoroja, niin keskustelu on siis päättynyt ja valtuusto päättää merkitä tietoturvapolitiikka 2026 asiakirjan tiedoksi ja pykälä 63 tietoturvapolitiikka 2026 on loppuun käsitelty. Ja siirrytään pykälään 64. Kotkan asunnottomuustilanteen ja Kotkan asunnottomuusohjelman tavoitteiden seurantaraportti 2024-2025. Ja päätösehdotus kuuluu, että kaupungin valtuusto päättää merkitä tiedoksi Kotkan asunnottomuustilanteen ja Kotkan asunnottomuusohjelman tavoitteiden seurantaraportin 2024-2025. Ja ennen kuin avaan keskustelun, niin olen pyytänyt tänne hyvinvointijohtaja Kati Homasen paikalle. Pyydän, että siirryt tänne ja hän muutamalla lauseella avaa hivenen taustaa ja sen jälkeen tässä on mahdollisuus kysymyksille. Ja on tämä järjestely nyt sen takia tuotu tähän valtuuston kokoukseen, että on myöskin
paitsi että tästä asiasta on keskusteltu nyt viime aikoina julkisuudessa, niin on myöskin tullut mulle tietoa ja esityksiä, että voisiko tätä asiaa käsitellä esimerkiksi valtuuston tiedonannossa, ja koska muistamme, että se ei hirveän kauan ole, kun tämä on käsitelty, niin katsotaan, että jos tällä käsittelyllä niin pystyttäisiin ainakin niihin isompiin kysymyksiin antamaan vastaukset ja katsoa, että pärjäämmekö tälle. Eli hyvinvointijohtaja Kati Homanen, ole hyvä. Joo, arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja muut kuulijat. Kysymyksessä on siis ensimmäinen pitkäkestoinen asunnottomuusohjelma omaan kotiin Kotkassa vuosille 2024-2027. Olemme siis nyt puolessa välissä ohjelmakautta, ja tässä raportissa, mikä teillä on, niin nähdään sitten se, että miten me olemme tätä asunnottomuusohjelmaa toteuttaneet. Asunnottomuustyö ei ole yhden toimialan tai vastuualueen projekti, vaan se on monialainen ja sitä tehdään laajalla sektorilla koko kaupungin osalta. Hyvinvointilautakunta on nimennyt asunnottomuustyöryhmän, ja se kokoaa saman pöydän ääreen useita eri toimijoita Kotkan eri palveluista. Ja tämä työryhmä toimii asunnottomuusohjelman seurantaryhmänä sekä myös valtion tukeman asumisneuvonnan virallisena ohjausryhmänä. Käytännössä tämä tarkoittaa sitä, että tämä työryhmä seuraa Kotkan asunnottomuustilanteen kehitystä, häätöjä, hyväksyy valtion avustusta edellyttävät raportit, kokoaa varken vuosittaiseen valtakunnalliseen asunnottomuusselvitykseen tarvittavat tiedot sekä tuottaa tietenkin sitten tämän vuosittaisen seurantaraportin valtuustolle. Asunnottomien määrää tarkastellaan yhtenä poikkileikkauspäivänä, ja se on aina 15.11. Nyt tässä teillä käsillä olevassa raportissa nähdään tämä asunnottomien määrän kasvu, erityisesti siellä sukulaisten ja tuttavien luona majoittuvien osalta. Se kertoo oikeastaan kahdesta asiasta. Siitä, että meillä on valtakunnallisesti tehty muutoksia, eli käytännössä meidän etuusmuutokset vaikuttaa, työttömyyden kasvu sekä pienituloisuus lisää näitä asumisen epävarmuutta myös täällä Kotkassa. Toisaalta myös se, mikä on ohjelmassa ollut tavoitteena, niin on se, että me olemme onnistuneet nostamaan piiloasunnottomuuden näkyväksi. Eli tarkoittaa käytännössä myös sitä, että palvelut tunnetaan paremmin, asiakkaat hakeutuvat niihin aktiivisemmin ja eri toimijat tunnistavat nämä asunnottomuusriskissä olevat ihmiset aiempaa paremmin. Eli tämä nyt raportissa oleva tilastollinen hyppäys on osin myös ihan selkeästi seurausta siitä, että miten tätä työtä on kaupungissa tehty. Asumisneuvonta on ollut yksi todella tärkeä päätös, minkä valtuusto on aikanaan tehnyt. Meille on palkattu asumisneuvoja, ja hänen työtä rahoitetaan valtionavustuksella yhdessä tämän Varken kanssa solmitun sopimuksen nojalla. Asumisneuvoja tekee käytännön työtä häätöjen ehkäisemiseksi, vuokravelkojen selvittelyksi ja asumisen kriisitilanteen ratkomiseksi, ja toimii erittäin tiiviissä yhteistyössä Kotkan Asunnot Oy asumisneuvonnan ja Sininauhan kotikoodi työn kanssa. Ja tämä ydin ei ole näihin hätätilanteisiin vastaaminen, vaan ennaltaehkäisy. Eli meidän täytyy puuttua vuokravelkoihin ja häiriöihin aiemmin kuin aikaisemmin. Meidän täytyy vahvistaa ihmisten talous- ja asumistaitoja, ja tähän on pyritty nyt siitä, että mennään sinne kouluihin ja muihin, tai siis oppilaitoksiin, ja siellä näitä tietoja heille kerrotaan. Kehitetään erityisesti nuorten ja vapautuvien vankien tukipolkuja asumiseen, ja rakennetaan tietenkin hyvinvointialueen kanssa uusia palvelumuotoja, kuten nyt esimerkiksi tällä hetkellä tämä päihteet salliva päiväkeskus. Nostan tuosta raportista vielä lopuksi tähän muutaman keskeisen jatkotehtävän tälle vuodelle 2026. Eli meidän täytyy nyt löytää ratkaisu siihen, että meillä tulee myös tänne päihteet salliva tukiasuminen. Meidän täytyy muuttaa sitä painopistettä entistä enemmän ennakoivaan työhön sekä sitten myös vahvistaa tätä Kymenlaakson alueen kuntien ja hyvinvointialueen yhteistyötä. Ja
Oikeastaan tässä raportissa on selkeä kuvaus siitä, että miten tämä monialainen yhteistyö on rakennettu, miten se toimii ja mihin suuntaan sitä tulee viedä, jotta yhä harvempi kotkalainen olisi vailla omaa asuntoa. Kiitos. Kiitos hyvinvointijohtaja, ja nyt avaan asiasta keskustelun. Ja pyydän tosiaan, että Kati, voit sillä lailla jäädä, että voit sitten vastata mikrofoniin, jos kysymyksiä sinulle tulee. Valtuutettu Heikkilä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja muut mahdolliset kuulijat. Hienoa, että Kati on paikalla kuulemassa. Muutama asia on minullakin niin kuin jatkotyöstöön. Ensimmäiseksi haluan kiittää todella hyvästä ja kattavasta seurantaraportista. Tätä oli ihan todella hyvä lukea. Täältä tuli paljon semmoista asiaa, mistä on halunnut saada lisätietoja. Olen tässä tämän vuoden aikana, kun tästä asunnottomuudesta on puhuttu, niin olen seurannut meidän Kotkan kaupungin asumisneuvojan jalkautuvaa työtä, joka on ollut kertakaikkisen loistavaa. Niin monessa yhteydessä olen nähnyt hänet ottamassa vastaan asunnottomien huolia, ja tuossa viime viikolla muun muassa asun tuolla kohtaamisen keittiössä, niin hän oli siellä palvelemassa mahdollisia tekemässä ennaltaehkäisevää että niin kuin myös tämmöistä vähän korjaavaa työtä. Todella hyvää ja nimenomaan se, mitä tässä salissa on usein peräänkuulutettu, nimenomaan jalkautuvaa. Eli siellä heidän ihmisten äärellä, missä ne henkilöt itse ovat. Tämän vuoden alussa niin hyvinvointialue aloitti pilottikokeilun asunnottomien hätämajoituksesta, ja se on nyt viime viikkoon mennessä niin majoittanut 230 asunnon tarvitsijaa. Tai siis 230 yötä, eli ei ne kaikki ole niitä asunnon tarvitsijia. Eli yötä. Siellä on tietysti niin kuin samoja ihmisiä, mutta tämä on nyt jo nähty, että tämä on tarpeellista. Ja nyt sitä pilottia on luvattu jatkaa sinne elokuun loppuun, ja toivon, että Katikin omissa verkostoissaan niin pyrkii viemään sitä viestiä, että me tarvitaan sitä kyllä ensi syksynäkin. Ja kun talvi tulee, niin talvenakin. Että se on todella tärkeää, että nimenomaan kesällä vielä voi vaikka yöpyä tuolla taivasalla, mutta sitten kun tulee syksy ja talvi, niin ei enää voi. Ja hyvä, että Kati nostit tuon päihteet salliva asuminen. Se on hankalaa. Meillä on tällä hetkellä hyvinvointialue ostaa niitä palveluja A-klinikalta, ja ne on niin kuin siroteltu ympäri Suomea. Ja mun mielestä se ajatus, että sillä ihmisellä on täällä verkostossa, sillä on varmaan vanhemmat ja sisarukset ja muut, jotka ehkä pystyy auttamaan ja tukemaan siinä, niin on tärkeää, että sitä asunnottomien tilannetta, tai sen asunnottoman ihmisen tilannetta pystyttäisiin tukemaan täällä omalla alueella. Kiitos. Valtuutettu Almgren. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, ja kiitos Kati Homanen esittelystä, ja kiitos tosiaan tästä asunnottomuusohjelmasta, joka oikeastaan nostaa nyt niitä piilossa olleita ongelmia jatkuvasti esiin. Mutta kysyisin ihan tämmöisen, viittasit tuossa hyvinvointialueeseen, niin kysyisinkin, että miten Kotkan kaupungin ja hyvinvointialueen yhteistyö käytännössä toimii ja miten sitä aiotaan kehittää. Hyvinvointialue on maksanut esimerkiksi ihmisten vuokrarästejä ja neuvottelut vuokranantajien kanssa, jotta ihmiset eivät saisi häätöä. Minulla on tästä omakohtaista kokemusta muutaman vuoden takaan vuokranantajan edustajana. Kiitos. Kiitos. Eli kysymys esitettiin, miten Kotkan kaupungin ja Kymenlaakson hyvinvointialueen yhteistyö toimii ja onko sen kehittämisestä? Voisitko jotakin, Kati, meille tästä kenties kertoa? Ei, nyt toimii. Näytti ensiksi vain vihreätä valoa tämä mikrofoni, mutta nyt toimii ihan hyvin ja nyt varmaan sitten kuuluukin. Joo, kiitos kysymyksestä, ja kyllähän kaupunki tekee tiivistä yhteistyötä hyvinvointialueen kanssa, ja
rehellisesti sanottuna, niin eihän ehkäisevä päihdetyö ja tämä syrjäytyminen, tämä kokonaisuus ollut alun pitäen ehkä se kaikista mallioppilas siinä yhteistyön rakentamisessa, mihin tämä hyvin vahvasti liittyy. Mutta kyllä tällä hetkellä meillä toimii mun mielestä yhteistyö hyvin ja edustajat on, että siitä voi vielä niin kuin miettiä, että onko työryhmissä aina oikeat edustajat, mutta edustajat joka tapauksessa on työryhmissä. Ja säännöllinen yhteistyö meillä on. Kiitos. Ja niin kuin taisit tuossa jatkotehtävistä mainita, niin kunta- ja hyvinvointialueyhteistyö on siellä niin kuin fokuksessa jatkossakin jatkotehtävänä. Valtuutettu Räsänen. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Haluaisin sanoa pari sanaa lapsiperheiden asunnottomuudesta ja häätöuhkista ihan oman työni näkökulmasta Etelä-Kymenlaakson lastensuojelussa. Tosiaan niin nämä, missä häätöuhka tulee ilmi, ovat velvollisia tekemään lastensuojeluilmoituksen silloin, esimerkiksi Kela tai Kotkan asunnot, ja tulee meidän lapsiperhepalveluihin silloin nämä lastensuojeluilmoitukset, ja silloinhan toki niihin puututaan ja pyritään ehkäisemään aina tämä lapsiperheiden asunnottomuus, koska lapsi ei voi olla asunnoton. Mutta käytännössähän nämä lapsiperheiden asunnottomuus on nimenomaan juurikin tätä piiloasunnottomuutta, eli majailevat sitten sukulaisten tuttavien luona, ja on erittäin hyvä, että tätä piiloasunnottomuutta nyt erityisesti huomioidaan tässä, ja tämä voi jäädä piiloon viranomaisiltakin, koska näitä järjestelyjä saatetaan tehdä jo ennen sitä lastensuojeluilmoitusta, että järjestellään sukulaisten kanssa asioita. Ja HVAllahan ei ole mitään erityistä tilastoa siitä, että milloin nimenomaan häätöuhkan takia on tehty lastensuojeluilmoitus, mutta voin vaan sanoa tällaista mututuntumaa, eli häätöuhkia tulee koko ajan tasaiseen tahtiin, ja tällä hetkellä näyttäytyy erityisen vaikeat taloudelliset tilanteet lapsiperheissä, eli jo ennestään vaikeat tilanteet on menneet vielä vaikeammaksi. Kiitos. Valtuutettu Kinnunen. Kiitos puheenjohtaja. Joo, ja kiitos tosi hyvästä raportista. On ollut kiva lukea kyllä tätä. Ja tietysti herää se kysymys, että Kotka oli nyt ykkösenä tässä asunnottomuusmäärän kasvussa viime vuonna, niin mikä on nyt tällä hetkellä se ajatus, että kun meillä on asumisneuvoja, ja viime vuonna tosiaan luvut pomppasi sen takia, että sit piiloasunnottomuutta saatiin näkyviin, niin mikä se tuntuma on, että onko tilanne ennallaan viime vuoteen nähden, onko se kasvussa, onko meillä tulossa uudestaan tällaista niin kuin selkeästi muista kunnista poikkeavaa pomppua, koska siis asunnottomuuden syythän ei ole hävinnyt, vaan ne on lähinnä vaan syventynyt tässä valtakunnassa ihan ylipäätänsä, niin mikä se Kotkan ajatus on, että ollaanko menossa kuinka pahasti huonompaan suuntaan, mikä se ajatus sieltä kentältä on? Kiitos. Ja hyvinvointijohtaja Homanen. Joo, kiitos puheenjohtaja. Tällä hetkellä mun mielestä sellaista uutta pompsausta ei ole tulossa, vaan että nyt ollaan siinä tilanteessa ja tehdään tiivistä yhteistyötä nyt näiden eri toimijoiden kanssa ja pyritään saamaan asunnottomien määrää kokonaisuudessa niin kuin vähennetyksi. Ja nyt nimenomaan, kun se iso luku oli nimenomaan nyt ne piiloasunnottomat, niin siitä varmaan tämä niin kuin raju kasvu nousi tai oli niin kuin sitten todellinen, mutta en usko, että mitään muuta erityistä tämän suhteen olisi tapahtumassa. Valtuutettu Hyyryläinen. Joo, kiitos arvoisa puheenjohtaja, kiitos tästä raportista, se oli hyvä ja siinä oli myös hyvä, että siinä vastattiin aika selkeäsanaisesti, että mistä tämä johtuu, että asunnottomia on tullut lisää ja sehän on ihan selitettävissä niillä leikkauksilla, mitä meidän tukipolitiikkaan on tehty ja meillä on entistä enemmän köyhiä ja ihmiset, joiden toimeentulotuki on niin heikkoa ja elämäntilanne vaikea, että sitten se asunnottomuuskin lisääntyy ja tämä on todella vakava asia, kun näillä leveysasteilla asutaan, niin kyllä asunnon pitäisi olla joka ihmisen perusoikeus ihan riippumatta ihmisestä ja riippumatta siitä elämäntilanteesta, niin sen verran pitäisi yhteiskunnan pystyä
tarjoamaan. Ja jos sitten valtio leikkaa, niin kunnassa on keksittävä tapoja, että miten tätä kompensoida. Sellainen kysymys oli, että kun tuo vähän häiritsee itseä, että se on vain kerran vuodessa se Varken keräämä 15.11. tilanne siitä asunnottomuudesta, että olisi kenties ehkä sitten ihan sen asunnottomuuden hoitamisen kannaltakin parempi, jos sitä vähän useammin käytäisiin läpi. Niin miten kun olen ymmärtänyt, että se Varken prosessi menee niin, että Varke kuitenkin kerää niitä tietoja hyvinvointialueelta ja kunnilta, niin onko tällaista ollut keskustelua, että voisiko niitä nyt kerätä vaikka 2 kertaa vuodessa tai jotenkin, ja kuinka iso työmaa se on esimerkiksi kunnalle sitten, vaikka olisi useammin vuodessa kerätä näitä tietoja? Kiitos. Ja hyvinvointijohtaja Homanen. Meinaa olla mikrofonin kanssa teknisiä ongelmia, mutta kyllä täältä selvitään. Itse en ole ollut tällaisissa keskusteluissa mukana, että oltaisiin mietitty sitä, että niitä voitaisiin saada niitä tai kerätä niitä tilastoja useammin kuin tuon kerran vuodessa, ja se on ollut vuosikausia se poikkileikkauspäivä. Mutta se, että meillähän on tällä hetkelläkin tiedossa niin kuin koko ajan, eli käytännössä meidän asumisneuvoja kirjaa siis asiahallintajärjestelmään tiedot siitä, että kuinka monta asiakkuutta hänellä on, ja siihen liittyy myös nämä häätöuhan alla olevat asiakkaat. Eli meillä on tieto siitä koko ajan, eli käytännössä me pystymme antamaan niitä tietoja ihan, nyt en tiedä lupaanko liikoja, mutta päivän tarkkuudella. Et ihan koko ajan meillä on se tieto se kuitenkin olemassa. Valtuutettu Pirtilä. Kiitoksia puheenjohtaja. Vaikka tässä nyt selitetään, että tämä niin kuin tilaston takia on nyt näin paljon lisää asunnottomia, niin kyllähän tämä on ihan järkyttävä määrä, mitä Kotkassa löytyy asunnottomia. Eli mun mielestä edelleen yksikin asunnoton on liikaa. Ja valtuutettu Heikkilä tuossa nosti tämän hätämajoituksen, että se on vain elokuun loppuun tällä hetkellä, niin samaa mieltä, että kyllähän tämä kesä nyt varmaan menee, jos on lämmin kesä tulossa, mutta mitäs kun se syksy sieltä tulee, niin mitä sitten tapahtuu näille, kellä ei ole paikkaa minne mennä. Eli todella toivon, että se jatkuu, ja sitten täytyy heittää myös palloa niin, että me tarvitaan myös tällainen päihteet salliva asumisyksikkö. Me haluan kiittää kaikkia 3 näitä, jotka täällä asumistyötä tekevät, eli tekevät äärettömän hyvää työtä, ja se jalkautuminen on se kaiken A ja O. Ei se, että istutaan jossakin neuvotteluissa tai Teamseissa, vaan se, että jalkaudutaan sinne niitä apua tarvitsevien joukkoon. Ja kun tämä tulee Kotkan omaksi toiminnaksi, niin me todella toivon, että tämä tulee myös jatkumaan. Kiitoksia. Valtuutettu Rasanen. Kiitos arvoisa puheenjohtaja ja hyvät valtuutetut. Kiitos tästä raportista. Muutamia vuosia sitten asunnottomuus alueellamme oli vähäisempää, ja kuulin silloin jopa epäilyjä, tarvitaanko tällaista asunnottomuusohjelmaa ja asumisneuvontaa, mutta onneksi siihen päätettiin panostaa, koska tarvetta nyt tosiaankin on, ja se näkyy siinä, että asunnottomuus oli yli tuplaantunut edellisestä vuodesta. Yksi iso syy tähän on varmasti työttömyys ja hallituksen leikkaukset pienituloisten etuuksiin. Yksikin asunnoton ihminen on liikaa ja voi vaarantaa näitä ihmisiä rikosten uhriksi tai epäinhimillisiin olosuhteisiin. Kotkassa on onneksi tehty nyt monialaista yhteistyötä, josta on saatu myös hyviä tuloksia, ja tästä lämmin kiitos. Mikä olisikaan tilanne ilman asunnottomuusohjelman myötä tehtyjä toimenpiteitä? Ennakoiva työ jalkautuen sinne ihmisten pariin, päihteet salliva asuminen ja hätämajoitus on tärkeää saada kuntoon myös ensi syksyä ja talvea ajatellen. Kiitos. Valtuutettu Eerola. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Kiitos minunkin puolesta tosiaan tästä selvityksestä, mikä saatiin. Ja minua tosiaan kiinnostaa tämä piiloasunnottomuus, mikä tässä on nyt nostettu esille ja vähän niin kuin ikään kuin
uutena saatu tuotua, mitä varmaan on kuitenkin aina ollut. Eli se on niin kuin tavallaan nämä piiloasunnottomat ja sitten yhteensä kun asunnottomien määrä oli 80, se oli, ja sitten 65 on näitä piiloasunnottomia, niin jos ikävästä asiasta haluaa edes jotain positiivista huomata, niin näiden niin kuin perinteisten hardcore-asunnottomien määrä, niin se ei ole kuitenkaan niin kuin edes tätä suurempi, vaikka jokainen asunnoton tietenkin on liikaa, mutta tässä valtuustossa he muodostaisivat toisiksi suurimman valtuustoryhmän, jos olisi samassa ryhmässä, mutta että nämä piiloasunnottomat, niin niistä kysyisin sitä, että kun tämä on nyt hyvän työn seurauksena saatu esille, että näitä on näinkin paljon ja semmoisia henkilöitä, jotka on asunnottomina sitten esimerkiksi omien vanhempiensa luona asuu ja näin, niin onko mitään käsitystä sitten siitä, että kuinka suuri tämä ryhmä on ollut aiempina vuosina ja aiempina vuosikymmeninä, kun me tätä luin, niin hätkähdin, että tajusin itsekin olleeni aikanaan piiloasunnoton joskus Ysärin lopussa, kun punkkailin silloisen tyttöystäväni luona, niin kuinka yleistä tämä tämmöinen piiloasunnottomuus on menneinä vuosikymmeninä ollut, että onko siitä mitään niin kuin faktapohjaista tietoa tänä päivänä, vai onko tämä niin kuin nyt ihan uutena saatu ilmi? Kiitos. Ja hyvinvointijohtaja Homanen. Kiitos puheenjohtaja. En osaa suoraan vastata tuohon kysymykseen, että kuinka paljon niitä on ollut aikaisemmin, että todennäköisesti niitä on ollut varmaan saman verran kuin nytkin, mutta niitä ei ole tosiaan mitään niin kuin tutkinnallista tietoa siitä, että ei ole selvitetty aikaisemmin. Valtuutettu Hoksa. Kiitos puheenjohtaja. Tämä on tosi tärkeä asia nostaa keskustelua ja hyvä, että mekin käydään täällä tällaista niin kuin pidetään puheenvuoroja ja käydään tätä keskustelua. Kuten mainitsit, Kati, niin meillä on päiväkeskus ja päiväkeskuksella on esteettömät tilat. Hätämajoitustilojen pitää myös olla esteettömät, koska elinkustannukset on nousseet myös vammaisilla, vajaakuntoisilla sekä apuvälineiden käyttäjillä. Niin tämä olisi ihan äärettömän tärkeä asia ottaa näissä huomioon. Et ei voida vaan puhua, että meillä on joukko asunnottomia, vaan siellä asunnottomien joukossa on myös näitä niin sanotusti erityisryhmiin kuuluvia. Meillä kävi valtuustossa asumisneuvoja jossain vaiheessa kertomassa työstään ja tästä tilanteesta, ja siinä hän kertoi siitä hänen työmäärästä ja kuormittumisesta, miten hän pitää vapaallakin puhelinta auki. Minä haluaisin esittää hyvinvointijohtajalle kysymyksen, että onko meillä edelleen tarve palkata toinen asumisneuvoja? Hyvinvointijohtaja Homanen. Ensinnäkin nyt vastaan, että tällä hetkellä meidän asumisneuvoja ei pidä enää vapaa-ajallaan puhelinta auki ja tekee virka-aikana niin sanotusti työn. Ja tämänhetkinen niin kuin työmäärä näyttää siltä, että Kotkan kaupungilla toista asumisneuvojaa ei tulla tässä kohtaa tarvitsemaan. Eli työmäärää on saatu rajattua. Valtuutettu Eskola. Kiitos puheenjohtaja ja kiitos hyvästä raportista. Siellä kuitenkin Omaan kotiin Kotkassa raportissa on suositettu asunnottomuuden toimenpiteiksi seuraavia, ja lähinnä, että ymmärtäisi missä niin kuin mennään, niin siellä sanotaan tilapäisasumisen rajoittaminen, nykyiset ensisuojat korvataan asumispäivystyksellä, nopean asuttamisen malli otetaan käyttöön, moniammatillinen liikkuva tuki otetaan käyttöön ja sitten tyhjien asuntojen ja kiinteistöjen hyötykäyttö. Ja vielä sitten yksityiset vuokra-asunnot ja niin edelleen. Niin miten nämä suositukset on nyt otettu käyttöön, joita tämä Oman kotiin Kotkassa suosittelee? Kiitos. Hyvinvointijohtaja Homanen. Siltä osin on otettu käyttöön, kun se on ollut mahdollista, mutta työ jatkuu edelleen. Valtuutettu Eerola. No, kiitos puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, ja omasta puolesta kiitos myös, hyvä raportti on, ja
Aikaisemmin kun puhuttiin, niin just tämä piiloasunnottomien määrä oli jäänyt vähän silleen leijumaan, että kuinka paljon niitä on. Nyt siihen ollaan päästy käsiksi melko hyvin. Mutta vielä niin kuin mulle on tullut tuossa silmää, että onko tuossa tarkasteltu nyt kuinka tarkkaa sitä, että kuinka moni näistä asunnottomista on asunnoton omasta tahdostaan. Eli onko siihen päästy pureutumaan vielä? Kiitos. Ja hyvinvointijohtaja Homanen. No, tällä hetkellä en osaa vastata tuohon kysymykseen siitä, että kuinka moni on omasta tahdostaan, mutta aina siellä joukossa on myös heitä, jotka ovat omasta tahdostaan asunnottomia. Valtuutettu Rinkinen. Kiitos puheenjohtaja. Raportti oli erinomainen ja arvostan erityisesti sitä, että siinä oli mainittu se jalkautuminen ja kun on tuolla ammattikoulussa töissä, niin koen, että nuo tällaiset asumiseen liittyvät ja itsenäistymiseen liittyvät kysymykset on siellä joka päivä läsnä. Ja se oman kodin löytäminen ja sen oman kodin pitäminen, vuokran maksaminen ja se, että ei ala yhtäkkiä kertymään niitä vuokravelkoja, kun ei ole sitä semmoista taloudellista suunnitelmallisuutta, niin se on aika vahvasti tuolla omassa työssä läsnä, niin pidän sitä tosi tärkeänä, että asumisneuvojat ja muut vastaavat tahot voi tulla toiselle asteelle kertomaan semmoisesta hyvästä asumisesta. Kiitos. Valtuutettu Kuisma. Puheenjohtaja, arvon valtuutetut, pakko kommentoida sen verran, että on tosi tärkeää siinäkin mielessä, meillä on asumisneuvonnan palveluita kaupungilla sekä siellä Sininauhalla, että välillä esimerkiksi työllisyysasiantuntija kohtaa työttömän, joka on asunnoton, ja se pystyy heti ottamaan yhteyttä asumisneuvojaa, tai jossain muissa palveluissa kohdataan tämä työtön, tai siellä oppilaitoksessa se etenee ne opinnot, koska usein, jos sä mietit, että missä se nukutte seuraavan yön, niin ei ne opiskelut etene, eikä se työnhaku onnistu, ja se voi olla paljon hätää taustalla, ja me ollaan ehkä suomalaiset vähän vaikeat väli pyytämään apua, niin se on tosi tärkeää, että ne moniammatillisesti myös ohjataan eri paikkoihin. Kiitos. Valtuutettu Hasu. Kiitos puheenjohtaja. Joo, työssäni niin joudun näiden asioiden kanssa tekemisiin ja täytyy sanoa, että asumisneuvoja on auttanut monessa tapauksessa ja hän on ihmisenä hyvin lähestyttävä ja ottaa vakavasti nämä asiat, mitkä on. Ja nämä tapaukset, jotka on meillä ollut, niin ne ei ole omasta tahdostaan asunnottomia, vaan niissä on erilaisia syitä. Kiitän tästä. Valtuutettu Frilander Paavilainen. Puheenjohtaja, yksi kysymys. Minkälainen rooli ehkäisevän päihde- ja mielenterveyskoordinaattori Hanna-Kaisa Lähteen rooli on tämän raportin kirjoituksessa ja myöskin tässä asunnottomuuden hoidossa? Ja hyvinvointijohtaja Homanen. Kiitos puheenjohtaja. Ihan merkittävä rooli molemmissa, siis sekä raportin kirjoittamisessa että myös sen esimerkiksi tämän asunnottomuustyöryhmän varapuheenjohtajana toimii, niin kyllähän tekee tosi paljon tänne eteen myös työtä. Valtuutettu Kekkonen. Kiitos puheenjohtaja. Tuossa mietiskelin justiinsa, että kuinka monta kertaa itse olen ollut asunnottomana, varmaan 3 tai 4 kertaa, yhden kerran jopa pitkäaikaisasunnottomana, joka kerta täysin omasta tahdostani ja vähän siellä täällä majailee ja muuta, mutta se siitä. Mutta me mietin tätä ohjelmaa, tässä on tehty siis hyvin työtä, tässä on etsitty piiloasunnottomia, mikä on ollut tarkoituskin, ja ihan täys hatun nosto meidän asunnottomuusneuvojalle tästä. Mietin sitä, että kun valtuuston hyväksyi silloin tämän asunnottomuusohjelman, silloin oli tarkoitus palkata 2 asunnottomuusneuvojaa, mutta ilmeisesti yksikin on saanut jo todella paljon asioita aikaan. Sen verran nostan tässä kuitenkin, että tuolla valtakunnan tasolla on tehty tässä tänä vuonna tullut voimaan jo semmoinen, että jos ihmisellä on takuuvuokra myönnetty tuolta Kelan kautta, niin Kela maksaa sitten myöskin toimeentulotuesta suoraan vuokranantajalle palkan, ja tämä on yksi valtion toimenpide, jolla yritetään näitä häätöjä ja maksuvaikeuksia ehkäistä, ja se on yksi näitä suurimpia syitä varmaan, nämä rahaongelmat ja rahan käyttö, jotka on johtanut näihin asioihin. Kiitos.
Valtuutettu Inberg. Kiitos puheenjohtaja ja kiitos munkin puolesta tästä raportista. Totesin tässä katsoessani kalenteria, että 1. kesäkuuta ja Pride-kuukausi, sitä haluan kaikille toivottaa oikein hyvää Pride-kuukautta ja nostin mieleen tämmöisen, mistä on aiemminkin puhunut paljon esimerkiksi hyvinvointilautakunnassa, eli sateenkaareva asunnottomuus. Ja edelleen toivon, että siihen löytyisi keinoja, ehkä jollain sortilla huomioida, tilastoida muuta. On ihan EU-tasolla tehty tutkimusta siitä, että noin joka 5. erityisesti nuori sateenkaareva henkilö kokee asunnottomuutta, ja jos katsotaan transsukupuolisia, niin olikohan jopa 3/5. Niin toivon, että tähän löytyisi tulevaisuudessa myös jotain työkaluja, ainakin tilastointiin ja ehkä sen kautta sitten siihen puuttumiseen. Kiitos. Keskustelu päättyy. Ja kaupunginvaltuusto merkitsee tiedoksi Kotkan asunnottomuustilanteen ja Kotkan asunnottomuusohjelman tavoitteiden seurantaraportin 2024-2025, pykälä 64 loppuun käsitelty. Ja hyvinvointijohtaja Homanen, kiitoksia. Jätän harkintaasi 2 seuraavaa pykälää, mutta me tästä jatkamme. Tämä oli sovittu läsnäolo tässä kokouksessa. Kiitos siitä. Siirrytään pykälään 65, sosiaali- ja potilasasia vastaava toiminnan vuosiselvitys 2025. Ja päätösehdotus on, että kaupunginvaltuusto päättää merkitä tiedoksi sosiaali- ja potilasasia vastaava toiminnan vuosiselvityksen 2025. Avaan asiasta keskustelun. Valtuutettu Suomi. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Totean vaan, että sivulla 14, kun mainitaan näitä syitä tähän huonoon, miksi tehdään näitä palautteita, niin silloin kun lukee kohtelun kohdalla, että kokemukset ammattilaisten käytöksen epäammattimaisuudesta, muun muassa oireiden vähättely ja epäempaattinen puhetyyli, niin toivoisin, että kun saamme seuraavan raportin, niin tämmöistä kohtaa ei sieltä enää koskaan löydy. Ei muuta. Kiitos. Ei muita pyydettyjä puheenvuoroja. Keskustelu päättyy. Merkitään tiedoksi päätösehdotuksen mukaisesti. Pykälä 65 on loppuun käsitelty. Siirrytään pykälään 66 vastausvaltuustoaloitteeseen kuntalaiskysely urheiluareenasta. Ja päätösehdotus on, että kaupunkivaltuusto päättää merkitä tiedoksi kaupunkirakennelautakunnan käsittelyn mukaisen vastauksen valtuustoaloitteeseen kuntalaiskysely urheiluareenasta. Avaan asiasta keskustelun. Valtuutettu Saikkonen. Kiitos puheenjohtaja. Joo, me tehtiin tämä aloite silloin, kun kävi ilmi, että tämä urheiluareena jakaa hyvin paljon sitä mielipiteitä, ei vaan meidän valtuutettujen kesken, vaan ihan kuntalaisten kesken. Ja aiemmin oli esimerkiksi vuonna 2021 Arto Tolsaa uimahallia, kuntoportaita koskien kysytty kuntalaisten mielipiteitä, niin ajateltiin, että miksipä ei näin tärkeästä asiasta ole kysytty jo aiemmin kuntalaisten mielipidettä. Ja nyt kiitos siitä, että tämä kysely sitten toteutuikin, ja no, siitä miten se toteutui on varmasti sitten muitakin puheenvuoroja kenties, mutta se oikeastaan jäi itseäni ihmetyttämään, että miksei me tosiaankin tällaista kyselyä oltaisi jo niin kuin aikaisemmin osana sitä päätöksentekoa tehty, että sitä kyllä harmittelen, mutta hyvä, että se nyt tuli edes tässä vaiheessa. Kiitos. Valtuutettu Pauns. Kiitos puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Tosiaan hyvä, että pidettiin kuntalaiskyselyä, voidaan pitää lisää. Yksi mikä tässä, tietysti mikä ei ole kunnolla tullut edes vielä pöytään, mutta aina tulee tässä kohtaa esille, niin sitä optio, että se Karhuvuoreen rakennettaisiin ei niin kuin ole ollenkaan. Ja tuollakin nyt kun päätöksiä luki, niin aina jatketaan siitä, missä ikään kuin ollaan, ja se on joko keskustaan, erinäisiin paikkoihin, ja sitten kun kyselee muilta, että no miksi niin kuin keskustaan? No, että se elävöittää sitten sitä niin kuin ravintolamaailmaa täällä. No, että jos se nyt on siitä 17 KTP-basketin ja saman määrän pelikarhujen kotipeleistä niin kuin kiinni, josta KTP tietysti pelaa vielä ison osan tiistaina,
niin me en usko, että se jää niin kuin siitä kiinni. Niin me haluan, niin kuin, tietysti kun tämä tulee sitten esille täällä, niin tämä syy niin kuin varmasti löytyy, mutta mä en ole vielä niin kuin saanut sitä syytä, että miksi sitä ei. Se on myös selvästi halvempaa rakentaa Karhuvuoreen. Me tiedetään, että siihen maavaraan sen voi rakentaa, se on ikään kuin valmiina, mutta se, että se ei ole niin kuin optio vielä ollenkaan, eikä niin kuin pyritään pitämään niin, että se ei olisi optio, niin se on niin kuin, askarruttaa omaa päätäni niin kuin vieläkin, mutta varmasti pääsemme siitä ikään kuin jossain kohtaa sitten päättämään, niin tämäkin syy tulee selväksi, että miksi ei Karhuvuoreen. Kiitos. Ei muita pyydettyjä puheenvuoroja. Keskustelu päättyy ja merkitään tiedoksi päätösesityksen mukaisesti pykälä 66 vastaus valtuustoaloitteeseen kuntalaiskyselyn urheiluareenasta on loppuun käsitelty. Ja mennään pykälään 67 vastaus valtuustoaloitteeseen anonyymin rekrytoinnin puolen vuoden kokeilu. Päätösehdotus on, että kaupunginvaltuusto päättää merkitä tiedoksi kaupunginhallituksen käsittelyn mukaisen vastauksen valtuustoaloitteeseen anonyymin rekrytoinnin puolen vuoden kokeilu. Avaan asiasta keskustelua. Valtuutettu Kinnunen. Kiitos puheenjohtaja. Kotkassa anonyymin rekrytoinnin kokeilua ei ole tehty tähän mennessä järjestelmällisesti. Toteutus on tehty manuaalisesti, eli erikseen pyydettäessä joku henkilöstöpuolelta on käynyt niitä hakemuksia läpi ja peittänyt sieltä nuo henkilötiedot. Tämä tapa on ollut hidasta ja hyvin jähmeää. Todellisuudessa siis, kun henkilöstöasioiden yksikkö on 25 kartoittanut halukkuutta vastuualueiden anonyymin rekrytoinnin aktiivisuuden lisäämiseen ja saanut vastauksen, ettei isompaa tarvetta tai halukkuutta asiaan ole, niin tässä ei ole puhuttu kokemuksista tai tiedosta anonyymistä rekrytoinnista, vaan asenteisiin pohjautuneisiin mielikuviin liittyen. Anonyymi rekrytointi ehkäisee syrjintää ja edistää yhdenvertaisuutta. Se edistää hakijoiden valintaa haastatteluihin osaamisen ja pätevyyden perusteella, mikä tuo laatua rekrytointiin sekä siinä tehtäviin valintoihin. Tämä on myös tapa tehdä rekrytoinnista avoimempaa ja parantaa työnantajan mielikuvaa. Se ei vaikeuta tai hidasta prosesseja, eli ei tarvitse pelätä tämän hankaloittavan esihenkilöiden työtä. Totta kai se on aluksi uutta, mutta ei mitään haasteellista. Puhun tästä aiheesta myös ihan omasta kokemuksesta, koska olen aiemmin työssäni toteuttanut näitä rekrytointeja niin anonyymisti että muuten. Kymenlaakson hyvinvointialueella anonyymi rekrytointi otettiin pilotin kautta käyttöön muutama vuosi sitten, ja tänä keväänä myös hyvinvointialueen johtajan rekrytointi on toteutettu näin. Hyvinvointialueella tehtiin myös pilotoinnin jälkeen kysely sekä esihenkilöille että hakijoille, ja esihenkilöt eivät kokeneet tämän hankaloittaneen heidän työtään, ja hakijat taas kokivat, että anonyymiys edistää tasa-arvoa ja yhdenvertaisuutta. Kotkassa on nyt siis kokeiltu anonyymiä rekrytointia vähän sinne päin ja ilman asianmukaista ohjelmaa. Valtuustoaloitteessa ehdotetaan, että puolen vuoden kokeilu kattaa koko organisaation ja siihen otetaan käyttöön kuntarekryn sitä tukeva ominaisuus, jonka hinta on tuo 4 000 € vuodessa. Me emme tarvitse nyt uutta vähän sinne päin tehtyä kokeilua ja palautetta muutamalta esihenkilöltä, vaan jotain järjestelmällisempää. Kuntarekryn ominaisuuden hinta tulee myös olemaan sama kokeilun laajuudesta huolimatta, eli myös tähän kokeiluun satsattavat eurot kannattaa käyttää tehokkaasti ja ottaa niistä mahdollisimman iso hyöty irti. Näistä syistä esitän aloitteen palauttamista valmisteluun. Kiitos. Valtuutettu Greenari. Kiitos puheenjohtaja. Kannatan valtuutettu Riikka Kinnusen tekemää palautusesitystä. Kiitoksia. Ja nyt meillä ei ole muita puheenvuoropyyntöjä. Jos niitä nyt vielä tässä tulee, niin pyydän ne kohdentamaan nyt tähän palautusesitykseen. Valtuutettu Hyyryläinen. Joo, kiitos puheenjohtaja. Sellainen tarkentava kysymys valtuutettu Kinnuselle, että siis tämä palautuksen syynäkö on se, että tämä pilotointi toteutetaan vain rajatusti, että haluaisitte, että se toteutetaan kaikissa rekrytoinneissa?
Jos minä vastaan tähän, niin kyllä se näin on ymmärretty, kun tästä on keskusteltu ja näin minä sen ymmärsin. Ja sieltä muutosesityksen palauttamisen valmistelija nyökkää. Kiitos. Selkeä. Ei muita pyydettyjä puheenvuoroja, mutta mä tulkitsen, että me ei olla tästä yksimielisiä. Ei olla, jolloin me äänestetään tästä. Ja mun äänestysehdotus on, että tämän asian käsittelyn jatkaminen tässä kokouksessa on jaa, ja sitten tämän vastauksen palauttaminen valmisteluun on ei. Ja sitten kun on valmista, no tuleeko se tuohon se ruudukkona? No niin, ja sitten pyydän äänestämään asiasta. Onko meillä vielä 50? Kiitos. 51 ääntä saatu, ja eli kyllä ääniä 43 ja ei ääniä 8. Tarkoittaa sitä, että palauttamista ei ole hyväksytty ja jatketaan tämän vastauksen käsittelyä tässä kokouksessa. Keskustelu jatkuu. Ei mitään. Valtuutettu Räsänen. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja muut kokousta seuraavat. Kannatan lämpimästi tätä anonyymin rekrytoinnin kokeilua, jotta saadaan kokemuksia asiasta. Minusta on hyvä tehdä tämä kokeilu, kuten on ehdotettu, eli parilta toimialueelta, ja mahdollisesti ottaa kokeilun jälkeen laajemminkin tämä käytäntö käyttöön kaupungissamme. En millään tavalla kritisoi kaupunkiorganisaation HR-politiikkaa, joka on varmasti laadukasta, mutta työelämässä tapahtuu yleisesti syrjintää esimerkiksi iän tai jonkun muun ominaisuuden perusteella, ja työnantajakuvan parantamiseksi, parhaiden osaajien löytämiseksi ja kaupunkistrategiammekin mukaisesti reilun pelin takaamiseksi tämä kokeilu on tosi hyvä. Näin me annetaan jokaiselle hakijalle reilumpi mahdollisuus päästä edes sinne haastatteluun. Ja ehkä tätä kautta tämä leviää myös laajemmin ympäröiviin organisaatioihin. Kiitos. Ei muita puheenvuoroja, keskustelu päättyy. Ja kaupunginvaltuusto merkitsee tiedoksi kaupunginhallituksen käsittelyn mukaisen vastauksen valtuustoaloitteeseen anonyymin rekrytoinnin puolen vuoden kokeilu. Pykälä 67 on loppuun käsitelty. Siirrytään pykälään 68, valtuustoaloitteet ja puheenvuoropyynnöt. Kiitos, ja valtuutettu Kriinari. Kiitos puheenjohtaja. Kotkan vihreä valtuustoryhmä esittää esiopetuksen ja ensimmäisen ja toisen luokan oppilaiden koulumatkojen turvaamista koulukyydillä, mikäli matkan pituus on 2 kilometriä tai pidempi. Tällä hetkellä se korvataan yli 3 kilometrin matkoilla. Toiseksi esitämme, että Kotkan kaupunki hoitaisi kuljetuksen kummastakin osoitteesta silloin, kun lapsi asuu vuoroviikoin isän ja äidin luona. Ja tätä tällä hetkellä ei tapahdu.
Ja esitämme selvitettäväksi vuosikustannukset näihin kumpaankin kohtaan. Kiitos. Kiitos, ja merkitään tämä valtuustoaloite pöytäkirjan liitteeksi ja lähetetään kaupunginhallituksen käsiteltäväksi. Valtuutettu Vuorela. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Näytän esimerkin, miten luetaan pelkkä otsikko valtuustoaloitteesta, ja se kuuluu näin. Laserleikattu ja taustavalaistu miesydänkotka kyltti ruostumattomasta teräksestä Jylpyn vesitornin kallioon Hyvän Tuulentien remontin yhteydessä. Kiitos. Kiitos. Merkitään lisätään valtuustoaloite pöytäkirjan liitteeksi ja lähetetään kaupunginhallituksen käsiteltäväksi. Valtuutettu Saikkonen. Kiitos puheenjohtaja. Meillä oli tässä viimeksi käsittelyssä hetki sitten tämä selvitys maksuttomasta varhaiskasvatuksesta Kotkassa. Ja nyt esitän, että tehtäisiin vastaavanlainen selvitys maksuttomasta koululaisten iltapäivätoiminnasta Kotkasta. Ja perusteluita tässä on nyt paljon, joita en ala tässä lukemaan, mutta lapsen etu tässä on ensimmäisenä, mitä tässä haetaan. Ja esitän, että Kotkan kaupunki selvittää mahdollisuuden ja ajankohdan siirtyä maksuttomaan koululaisten iltapäivätoimintaan ja selvittää uudistuksen taloudelliset vaikutukset, vaikutukset osallistumisasteeseen sekä lapsi- ja perhevaikutukset. Kiitos. Kiitos, ja myös tämä valtuustoaloite lisätään pöytäkirjaan ja lähetetään kaupunginhallituksen käsiteltäväksi. Ja nyt ei ole muita valtuustoaloitteita, siis 3 valtuustoaloitetta. Pykälä 68 on loppuun käsitelty. Ja hyvät valtuutetut, tämä oli nyt tämän kevätkauden viimeinen kaupunginvaltuuston kokous. Vielä lautakuntia kokoontuu ja hallituskin tekee vielä annettuja tehtäviään tässä, mutta mä tässä kohtaa haluan kiittää teitä kaikkia rakentavasta yhteistyöstä tässä valtuustossa ja myöskin valtuuston ulkopuolella, kun vuorovaikutusta olemme käyneet. Erityiskiitos ryhmäpuheenjohtajille avoimuudesta ja joustavuudesta ja asioiden asiallisesta valmistelusta. Totean, että minun kalenterissani 17.8. on valtuuston tiedonantokokous ja sitten 24.8. seuraava kaupunginvaltuusto, ja kello on 19:17, kokous on päättynyt.